Noin 15 kilometriä Helsingin keskustasta koilliseen, Vantaan rajalla, Lahden väylän ja Porvoon väylän puristuksessa sijaitsee Jakomäen kerrostalolähiö. Nykyloistonsa Jakomäki nousi 1960-luvun lopulla, kun kaupunkiin virtaaville ihmisille tarvittiin uusia asuntoja. Noin 6000 ihmisen Jakomäki on aika tyypillinen suomalainen lähiö. Se on aikansa lapsi. Etäälle rakennettu, suuriin valmistussarjoihin pyrkivään rakennustyyliin tehty asutuskeskittymä, jonka keskiössä ostari tarjoaa alueen asukkaille peruspalveluita. Noin 5 minuutin kävelymatkan päässä Kankarettia 9A:ssa seisoo ryhdikkäänä 5-kerroksinen talo, joka edustaa tyypillistä 60-luvun lopun elementtirakentamisen tyylisuuntaa. Sen harmaiden seinien syleilyssä on 60 Helsingin kaupungin omistamaa asuntoa. Kerrostalosi itsessään ei ole mitään ihmeellistä. Kiinnostavan siitä tekee sen asukkaat. Tai näin ainakin luulen. Tämä Kankarettia 9A nimittäin sijaitsee sellaisella alueella, mistä puhutaan, kun ollaan huolissa alueiden eriarvoistumisesta tai slummiutumisesta. Paikan vuokra on nimittäin melko alhainen, Jakomäen työttömyyslukemat taas verrattain korkeat. Lisäksi siellä on paljon maahanmuuttajia. Jakomäellä on myös samanlainen stigma, mitä vaikka Turun Varissuolla tai Tampereen Hervannalla tai Helsingin Kontulalla on. Tämä aina tasaisin väliajoin pinnalle nouseva slummiutumiskeskustelu kiinnostaa minua. Toisaalta mä tiedän, että Helsingissä ei ole todellisia peltihökkelislummeja, mutta voiko olla, että kaltaiseni ei lähiössä asuva on vieraantunut todellisuudesta? Kyteekö lähiöissä? Koska slummiutumiskeskustelu on usein melko elitististä, ajattelen, että paras tapa päästä asian ytimeen on kysyä lähiön asukkailta itseltään. Siksi mä olin kiinnostunut Kankarettia 9A:n asukkaista. Aioin tutkia heitä. Suunnitelmani jutun tekemiseksi oli seuraava. Tarkoitus oli päästä ihmisten koteihin ja kerätä mahdollisimman laajalti näkemyksiä elämästä Jakomäessä. Olin tulostanut 60 kappaletta yhteydenottolomakkeita, joissa ilmoitin asiani. Hei, olen Ylen dokumentaristi Jaakko Keso. Tämä juttu on elämästä Jakomäessä ja sitä varten haluaisin tavata ja jutella tämän talon asukkaiden kanssa. Matkustimme maailman pienimmällä hissillä ensin ylimpään kerrokseen. Tuleeko sinä nyt sun naapurikaan tähän hissiin? Mitä tekee suomalainen? Josta systemaattisesti laskeuduimme alas ja jaoimme lappuja joka luukkuun. Sitten odotimme. Pari päivää sen jälkeen aloin vastaanottaa yhteydenottoja Kankarettia 9A:n asukkailta. Päivää. Tässä on Jaakko Keso. Ylen se toimittaja. Olisikohan sua voinut haastatella siihen videoon tässä? Sovimme 3 tapaamista seuraavalle viikolle. Tapasimme kämppikset Annen ja Tommin, rakennusalaa opiskelevan 18-vuotiaan Nikon sekä Vekmanin perheen äidin, tyttären ja kylässä olleen tyttären kaverin. Istuimme alas juttelemaan Jakomäestä. Miriam, ya llegaron. Tranquila. Ennen oli semmoinen vaikea, semmoinen Jakomäki, jota voi mamma mia, että älä mene siellä. Voisi olla se johtu, se on jäänyt tämä maine tai semmoinen limattu, että Jakomäki on paha paikka. Ei ole. Spurgumesta. Koska on tullut paljon ulkomaalaisia, kyllä on paljon ulkomaalaisia esimerkiksi. Mutta esimerkiksi tämä talo ja tämä alue, missä mä asun, se on ihan rauhallinen. Tunnetteko te? Melkein kaikki. Oikeasti, niin. Katso, mikä minun tyttö teki. No niin, ja sitten se on kaikki hänen pääsystävä. Se on Sofia, totta kai se on Nenni. Entä? Jesse, hänen... hänen rakas Jesse. Mut vaikuttaa siltä, että te viihdytte Jakomäessä. Joo, oikeasti. Meidän puolesta on mahtava paikka. Kyllähän tuolla tuota kulttuuri näkee joka päivä, niin siihen tottuu aika helposti. Ja nehän tämä, mitä ihmiset niinku silloin ennen luuli, niin että ne vaan, täällä on vaan juoppa ja kaikki tämmöisiä täällä, niin niitähän näkee myös nykyään paljon vähemmän tuolla. Kyllähän täällä siis asuu niitä ihmisiä, joista ulkopuolisetkin puhuu, mutta että se elämä ei ole niin... Ei se ole semmoista, että jotenkin pelättäisi asua tai että ihan normaalisti täällä voi asua. Ja sehän on klassinen, että ne, jotka on äänekkäimpiä, saa äänensä parhaiten kuuluviin. Ja sitten ne, jotka on hiljaisia
jotka on vaan tyyliin kotona, niin eihän kukaan tule sinne kysymään, että oletko slummiutunut. Koen, että mitenkään niin kuin lähiöelämä olisi se, että asun lähiössä, vaan se on, että asun vaan jossain. Mutta tietysti ne, joilla on sit vähän tiukempaa, niin, niin ja sit, jos se saattavatkin jäädä loukkuun. Niin, jos sun työ on täällä, sun kaikki kaverit on täällä, niin ei sulla ole mitään syytä lähteä pois täältä. Niin sit se näkökulma on varmasti tosi tosi erilainen. Vaarallisen ongelmalähiön maineesta huolimatta, Jakomäen ongelmat vaikuttivat olevan hyvin arkisia. Auta armeijassa, jos tuohon ahtaaseen klaustrofobia-hissiin ahtautuu joku sun lisäksi, niin kyllä sä oot silleen, siis mulla on sillä lailla, että jos mä näen, että toinen venä hissiä, niin mä otan suoraan rappuset. Joo, joo, suurin osa tekee noin. Ei, ei siinä voi voittaa tuossa hississä, että se on niinku, it's gonna be awkward. On mulla metsässä tölli, ja siellä mä asustelen. Oli kuitenkin journalistisesti selvää, että 3 haastattelua ei riittänyt uskottavan dokumentin tekemiseen. Ehkä saamani positiiviset kommentit olivat vain sattumaa. Siltä varalta, että asukkaat olivat unohtaneet ottaa yhteyttä tai eivät jostain syystä olleet saaneet yhteydenottoja, teimme vielä sunnuntaina myöhäisiltapäivästä muistutuskierroksen taloyhtiössä. Mä sanoin, että hei, anteeksi, että häiritsee. Hello. Moi. Yeah. Ylen toimittaja Jaakko Keso. Anteeksi, että häiritsen näin. Yeah. No, without you, I'm not interested. I saw it last time I came here. Okay. Yeah, thanks. Anteeksi, kiitos. Olin tietysti pettynyt, että ainutlaatuinen ja hauska suunnitelmani käyttää vain yhtä taloa päähenkilönä ei toiminutkaan. Tällä alalla käytämme usein termiä kill your darlings, kun jostain hyvänä pitämästään ideasta on luovuttava. Suunnitelmaa piti siis muuttaa. Ajattelin, että otantaa piti yksinkertaisesti laajentaa Kankarettia 9-aastaisen lähiympäristöön. Päätimme siis kuvaajan kanssa viettää 1 päivän aamusta iltaan Jakomäessä, saada mahdollisimman paljon haastatteluja ja toivoa, että ohilipuva tarina poimisi meidät kyytiinsä. Oliko teillä kiire? Entä myöhemmin tänään? No katsotaan, jos törmätään. No voiko mä antaa sulle mun puhelinnumeroa, jos sulla on... Huomenta. Aamun työmatkalaissuman loputtua päätimme lähteä ostarille lämmittelemään kahvikupin äärelle. Kioskin omistaja vahvisti saamamme ensivaikutelman. Ei Jakomäki ole mikään paskapaikka. Joskus kuitenkin johtolanka syöttää itsensä neulan läpi itsestään. Hörppiessämme kahvia, kioskin saapui rouva pelaamaan pitkävetoa. Kioskin pitäjä kertoi hänen olevan varsinainen Jakomäki-asiantuntija. Terve. Hetken jutustelun jälkeen rouva kutsui meidät kotiinsa. En lupa kahvia keittää, kun ei mitään mitä tarjota. Niin. Mutta voisi tulla kyllä nopeasti piipaan. Nyt ehkä. Niin. Yksin asuva Niina esitteli meille kotiaan ja ajan vietteenään tekemiä pistotöitä. Mutta tämä on kaikista suurin työssä. Siinä on 49 pistoa 4 senttiä. Hän oli todellinen löytö. Niinalla oli ajantasaista ja yksityiskohtaista tietoa naapureistaan ja laaja ymmärrys kotiseudustaan. Meillä on niin hiljainen ja niin rauhanen talo. Kun kaivoin häneltä alueeseen liittyviä ongelmakohtia, hän kertoi anekdootin katoksen päällä pomppineista maahanmuuttajaperheen lapsista. Hän kertoi käskeneensä lapset alas, sillä touhu oli vaarallista. Niina oli myös maininnut asiasta lasten isällä. Ja miten se isä sitten reagoi? Ei, miten se meni siitä sitten kauppaan, ja se tuli sieltä kaupasta, ja se tuli mun eteen, että sinä olet rasisti. Mä sanoin, kuule, mä en ole rasisti, että sä et ollut vielä syntynytkään silloin, kun... Niina kertoi, kuinka hänen ollessaan pikkulapsi, hänen isänsä oli majoittanut satamassa työskennelleitä kamerunilaisia työläisiä, perheen pienessä 28 neliön kallion asunnossa. Miten se sitten siihen sanoi se... Ja sit sä sanoin, ai anteeksi, sit se on mun sanoin, että anna olla. Ai mikä tää oli tää? Mitä se tarkoittaa? No rupes mua pussaan käsin, sanoin, että anna olla. Mikä nakkena kuin. Niina hyvästeli meidät lämpimästi. Eväksi. No niin, pojat. No, kiitoksia. Kiitos sitten. Hänen kertomuksensa jälkeen kiinnostuin kulttuurien kohtaamisesta, etenkin lasten vinkkelistä. Halusin löytää nuoria haastateltavaksi. Kadulla kohtaamamme mies kehotti meitä menemään nuorisotalon suuntaan. Nuorisotalo oli kuitenkin kiinni, joten jatkoimme matkaa viereiselle koululle.
Koulun pihalla tapasimme iltapäiväkerho-ohjaajan Kriston, jolle selitin kysymykseni lähiöiden slummiutumisesta. Se, mitä itse olen niin kuin ymmärtänyt, niin Jakomäki on ehkä aina ollut semmoinen paikka, missä on ollut vähän semmoista monenkirjavaa porukkaa. Elikkä voisin oikeastaan sanoa, että voisi olla semmoista tietynlaista slummialuetta. No joo, no millaisia ongelmia ne sitten on? Krista esitti, kuinka hänen mukaan Jakomäessä oli havaittavissa rakenteellisia ongelmia, kuten työttömyyttä ja monikulttuurisuutta, jotka heijastelivat ihmisten hyvinvointiin. Hän selosti, kuinka huonot perheolosuhteet saattoivat heijastua lapsiin esimerkiksi puutteellisina harrastusmahdollisuuksina tai yleisenä huonovointisuutena. Vähäosaisuus taas saattoi johtaa muiden lasten sorsimiseen. Et on esimerkiksi perheitä, jotka on toistensa ystäviä. Sitten ruvetaan sanoa, että toin perhe nyt, niin niille on rahaa ja tämmöistä näin. Vaikka lapset välttämättä sitä aina ymmärrä sitä asiaa, mutta ne on niinku kuullut sen vanhemmilta. Hän kertoi, että monikulttuurisuus saattoi johtaa kulttuuri- ja kielimuurista johtuvaan klikkiytymiseen. Ehkä siinä, että sitten ruvetaan puhumaan sitä omaa kieltä ja kun toinen ei ymmärrä, niin sitten ruvetaan miettimään, että mitäs toi nyt mahtoi sanoa, että sanokohan se jotain pahasti tai... Sanotaan, että meillä on ollut joskus enemmän vaikeuksia perheiden kanssa se kommunikointi, kun siellä ei ole minkään näköistä kieltä, yhteistä kieltä. Että jos ei osaa esimerkiksi englantia siellä puolella, minä voisin vaikka englantia puhua, mutta sitten sitä somalia tai venäjää tai jotain muuta kieltä osaa puhua, niin sitten mennään vähän käsipelillä välillä ja yritetään jollain englanninkielisensä. Joo, se on erittäin vaikeaa. Krista kertoi, kuinka ryhmäytyminen oli todella tapauskohtaista. Lapset sinänsä olivat hänen mukaan todella muovautuvaisia. Semmoinen lapsi, joka tulee melkein ihan ummikkona tonne kouluun, niin mun mielestä se muutamassa kuukaudessa, niin se pärjää jo todella hyvin. Se riippuu niin paljon siitä, että millä tavalla se perhe niin kuin vie sen lapsen niin sanotusti ulos siitä omasta piiristään. Nuorisotalo oli aukeamassa vasta paria tuntia myöhemmin, joten suuntasimme kirjastoon pitämään taukoa. Matkalla meille aiemmin suuntaa näyttäneen miehen seuraan oli kuitenkin liittynyt joukko tämän kavereita paistattelemaan päivää. Pysähdyimme vielä hetkeksi juttelemaan heidän kanssaan arjesta Jakomäessä. He jakoivat Kristan näkemyksen, jonka mukaan alue on tietyllä tapaa jätetty heitteelle. Kun mä itse muutin tähän näin, niin mä kauhulla katsoin, että talo on ihan vitun vanhoja taloja. Vanha päiväkoti, kaikki. Kuka on tutkinut niitä ikinä? Onko niissä hometta? Onko siellä asbestia? Ensimmäisenä mä kiinnitin siihen huomiota, että vaikka talot on vitun rovahtimessa kunnossa, pihat on hoidettu ja sen on saanut asukkaat vaan itse aikaa. Lähdetään auttamaan niin kaikkia ja otetaan kaikki huomioon. He selkeästi tunsivat Jakomäen arkea. Viitaten Kristan sanomisiin, halusin kysyä heiltä kulttuurien yhteen törmäyksistä. En mä ainakaan siis ole huomannut mitään erinäköistä ongelmaa. Niin, no kyllä mä oon nähnyt sen, että kun lapset leikii keskenään ja sun muuta, niin kaikki on tervetulleita porukka. Ketä ei syrjitä nyt. Ja mitä sä sanot? Niin, katsotaan, kun turkki päästää vähän pakolaisia tulee läpi, niin katsotaan. Sitten on paikka. Vaikutti siltä, että vaikka toisaalta oli aistittavissa huolta tuntemattomasta tulevaisuudesta, tällä hetkellä kulttuurit kuitenkin elivät sulassa sovussa. Outoja tapoja kyllä oli, mutta aprikoin niiden vaikuttavan lähinnä vain kaupunkielämään kuuluvalta haittapuolelta. Samaan tapaan kuin rullalautailijoiden meteli ärsyttää joitakuita. Palasimme takaisin ulos. Halusin jatkaa lähiöelämän kuvan piirtämistä etenkin nuorison näkökulmasta. Harmillisesti nuorisotalolta meidät käännytettiin pois. Siispä siirryimme läheiselle urheilukentälle, jossa yritin järjestää mahdollisimman monta haastattelua. Mitä siellä kysytään? Mä kysyn vaan ihan tavallisia kysymyksiä, minkälaista täällä on. Mihin te menettekö te? Tuonne kurskentään. Missä se on? Me mennään ehkä tonne, kun mä kysyin. Tuolta yhdeltä tyypiltä, jota saa aiemmin tuolla Lutalla. Haluaisitko tulla kans sinne vai ootisitte tässä? Vai voidaanko me kysyä teiltä nopea tässä ja sitten me mennään tonne? Joo. Mikä on paras? Me voidaan kysyä tästä teiltä nopea. Ootisitte kohdannut jonkinlaisia ennakkoluuloja, mitä tähän Jakomäkeen tulee? Ollaan. Kaikki ajattelee, että taas on rakkispaikka ja että täällä on huonot oltavat ja täällä on kaikki elämänkoululaisia ja nämä pikkulapset täällä ja niin edespäin. Mitkä asiat siinä vastaa todellisuutta? No ehkä, että niinku lapset niinku seuraa vanhempien jalanjälkiä, niinku kaikki vähän huonoa teillä täällä jo. En mä tiedä, että tää on niin pieni paikka ja täällä on niin monta baaria esimerkiksi ja sitten... Kasvupiiri tekee niin. Sen, niinku, missä sä kasvat ja
Ja sattu tuo niinku näkee piens pitää niinku. Mut tykkäätkö asua täällä silti? Joo. On tähän kiva. Täällä kumminkin voi niinku luottaa ihmisiin, kun niinku kaikki tuntee toisensa. Ne ei tarvi periaatteessa pelätä mitään sitten. Niin. Se tekee sen turvallisen olon ja mukavan olon. Okei. Onko se kaikki pelko ja se huono maine täysin turhaa? Joo. Ja mun mielestä. No se, mitä se nyt niinku ottaa, niinku, mitä se niinku ajattelee tälleen. Että niinku, muut ajattelee varmaan, että Jakomäki on ihan turvaton paikka ja kaikkea, mutta ei se niinku periaatteessa sit oo. Vastaus, joka ensin vaikutti nolla vastaukselta, alkoikin tuntua viisailta vastaukselta. Miten sen nyt ottaa? Vastauksen moniulotteisuus sai minut miettimään koko kysymyksen asetteluani. Onko niin, että jo pelkkä kysymys Jakomäen slummiutumisesta pitää sisällään ongelman ja on liian johdatteleva, kun tutkin lähiötodellisuuden monivivahteisuutta? Ehkä kysymys ajaa vastaajat puhumaan herkemmin huonoista puolista ja samalla sulkee pois alueen hyvät puolet, kuten asukkaiden haastavista elämäntilanteista kumpuavan yhteishengen. Sivumainintana oli todella kiinnostavaa myös aistia joidenkin jakomäkeläisten keskuudessa stigmasta juontavaa altavastaajan ylpeyttä. Minä taas toimittajana olen tottunut tarkastelemaan tilanteita ongelmien kautta. Ja kun ongelmia etsii, niitä myös löytää. Toisaalla koripalloa pelanneet nuoret eivät edes tuntuneet ymmärtävän, mitä ajoin kysymykselläni takaa. Heillä esimerkiksi Jakomäen monikulttuurisuus ei ollut lähtökohtaisesti lainkaan ongelmallinen asia, vaan tavallinen, neutraali tilanne. Halusin vielä jutella Niina Rouvan mainitsemalle maahanmuuttajaperheen isälle, mutta oli jo myöhään, emmekä keksineet sopivaa tapaa tavoittaa häntä. No mä olen avaikkuna. Siispä tyydymme menemään läheiseen päätybubiin, vetämään omia johtopäätöksiä. Lienee mahdotonta saada perusteellista ja tyhjentävää analyysiä lähiöelämästä vierailemalla siellä parin viikon ajan, mutta yritän parhaani. Haastateltavien mukaan Jakomäki ei ollut kauhukuvien slummi, mutta tiettyjä rakenteellisia ja henkilökohtaisia ongelmia siellä kyllä joillain asukkailla oli. Koska alueella varttuvan lapsen voi olla vaikea kyseenalaistaa vallitsevaa tilansa, saattavat he ehkä seurata vanhempiaan. Se ei ole hyvä tai huono asia mielestäni, vaan neutraali asia. Mietin, että esiteini-ikäiset Liisa ja Pekka voivat olla alttiimpia päihdeongelmiin, mikäli heidän vanhempansa viettävät liikaa aikaa päätybubissa. Tai että Abdi voi kokea suomalaiseen kulttuuriin sulautumisen haasteelliseksi, jos hänen vanhemmat ovat liian jämähtäneitä omaan kuppikuntaansa. Mietin tilanteen olevan siinä mielessä herkkä. Ja jotta herkässä tilanteessa olevat ihmiset olisivat kiinnostuneempia tosissaan yrittämään, myös heistä tulisi olla kiinnostuneita. Mietin, että tässä mielessä puhe slummiutumisesta ja no-go-alueista voi ainoastaan toiseuttaa heitä. Murehdin, voisiko se taas johtaa itseään toteuttavaan ennusteeseen.